alkuunsa painiskeltiin aika monenkin idean ja niin kuin maailman kanssa, että miten sitä satua ja jollain tavalla sitä Mozartin maailmaa sitä aletaan tekemään. Loppujen lopuksi unohdettiin se koko niin kuin fantasiasatu. Toki fantasian puolella ollaan, mutta me ollaan käännetty tätä nyt hieman enemmän niin kuin ehkä jopa skifin maailmaan tai hyvin geometriseen. Et meillä on aika paljon siinä integroitua valoa niin kuin lavastuksissa. Ja sitten meillä on tässä taustalla näkyy tämä tämmöinen iso ikään kuin lehtikulta niin kuin seinä tai verho, joka tulee olemaan sitten suuressa osassa myöskin tässä niin kuin koko lavastuksen ja valon käytössä. Että tämä toimii sellaisena suurena heijastuspintana. No oopperalta odotetaan kyllä visuaalisuutta ja näyttävyyttä, niin kuin se on selvä juttu. Ja resursseja mukaan on pyritty, parhaamme on tehty ja varmasti. Ja Jukka Kyllönen tekee tähän huikeat valot, joiden kanssa niin kuin tämä lavastus tulee varmasti toimimaan.